Moi, mun nimi on Jani Toivola ja mulla on suuri ilo ja kunnia toimia tänä vuonna Helsinki Pridein suojelijana. Suojelijan rooli tuntuu erityisen tärkeältä henkilökohtaisesti sen takia, että mä kuulun itse myöskin yhteisöön ja se pyyntö tuli yhteisöltä. Se luo mulle tunnetta siitä, että mä en ole yksin, vaan mulla on ihmisiä takana. Että meillä kaikilla on toinen toisemme ja toivottavasti kukaan meistä ei ole yksin. Pride on ennen kaikkea mun mielestä mahdollisuus juhlistaa ja katsoa kaikkea sitä, mitä me on saavutettu, mitä me ollaan ja mitä me halutaan nähdä tulevaisuudessa. Se on ylpeyttä ja juhlistamista ja yhteen tulemista yhteisönä. Mutta samaan aikaan mun mielestä on tärkeää muistaa, että työ jatkuu edelleen. Että meidän täytyy joka päivä tehdä töitä sen eteen, että jokainen meistä voisi luottaa siihen omaan tarinaan. Että kenenkään meidän ei tarvitsisi piilottaa tai peittää itseämme tai kantaa häpeää itsestämme tai ajatuksistamme tai tavastamme elää. Että jokaisella meillä olisi ääni ja myöskin mahdollisuus käyttää sitä. Toivottavasti mulla on mahdollisuus nähdä mahdollisimman moni teistä Pridein aikana. Mieletön viikko tulossa. Pidetään hauskaa ja saadaan voimaa toisistamme.